Mä oon kotona. Oho, sä oot täällä aikasi. Onko kaikki hyvin, poika? Joo, no olit vissiin käynyt kovistelemassa mun luokkakaverin perhettä. Kai sä tajut, että nämä sun työasiat vaikuttaa mun sosiaaliseen elämään melko negatiivisesti. Mä en voi alkaa antamaan ilmaiseksi kaikkea, mitä sun kaverit milloin ja mihinkin vaatii. Sitä paitsi, miksi sä edes välität niin paljon? Eikä sulla ole muitakin kavereita? Koska mä tykkään Miasta. Ja se ei halua edes puhua mulle, koska mun isä tekee sen elämän melkoisen hankalaksi. Tykkäät? Ei hyvä luoja, tää tästä vielä puuttukin. Ihan sama. Mä menen mun huoneeseen. No siitä vaan. Moi Anna. Hei Tom, miten koulupäiväsi sujui? Musta tuntuu, että sä kuulet kyllä kohta. Voi ei, kuulostaa ikävältä. Jep. Tässä kahvinne, herra Smith. Kiitos Anna. Onko jokin vialla? Tom on pihkassa erääseen todella hankalaan asiakkaaseen. Tai pikemminkin heidän lapseensa. Sellaisen, joka ei ole hyvä seuraa minun pojalleni. Onpa ikävää. Kumpa vaan keksisin, miten saisin sen likan pysymään poissa tieltä. Toisaalta, kun joulupäivä koittaa ja he menettävät kaiken, perheen todennäköisesti on muutettava ties miten kauas uuden elämän toivossa. Aivan varmasti. Eivät he sinun suunnitelmiesi eteen tule? No eivät. Sen aion varmistaa.